Tällä videolla käymme läpi Maventa-tilin keskeisimpiä asetuksia ja tutustumme tarkemmin seuraaviin laskuasetuksiin. Laskuilmoitukset, laskun lähettäminen sähköpostina sekä skannauspalvelu. Pääset muokkaamaan asetuksia kirjautumalla Maventaan ja valitsemalla sivun yläreunasta Asetukset. Laskuilmoitusten asetuksia voi muokata Maventassa joko käyttäjän tai yrityksen tasolla useammassa eri kohdassa. Saapuneiden ja lähetettyjen laskujen ilmoituksia muokataan kohdassa Laskuasetukset. Maventan käyttäjä voi muokata ilmoitusasetuksia kohdassa Omat asetukset. Lisäksi yrityksen tiedoissa voidaan ilmoittaa, halutaanko yrityksen laskumääristä saada sähköpostitse raportteja ja kenelle ne lähetetään. Saapuneiden ja lähetettyjen laskujen ilmoituksia muokataan valitsemalla asetuksista Laskuasetukset ja Laskuilmoitukset. Laskuilmoitukset välilehden Saapuneet laskut kohdassa voidaan ilmoittaa, halutaanko saapuneista laskuista vastaanottaa ilmoituksia sähköpostitse. Samalla voidaan ilmoittaa, halutaanko ilmoitukset yrityksen sähköpostiin vai johonkin muuhun osoitteeseen. Lähetetyt laskut kohdassa voidaan valita, halutaanko virheeseen jääneistä lähetyksistä saada ilmoituksia sähköpostiin. Tässä voidaan valita joko lähettäjän sähköposti, jokin muu tai useita muita sähköposteja tai sekä että. Käyttäjä voi halutessaan muokata omia ilmoitusasetuksiaan valitsemalla ensin Asetukset ja sen jälkeen Omat asetukset ja Tiedot. Tällä sivulla käyttäjä voi määrittää, haluaako hän saada ilmoituksia lähettämiensä laskujen tilamuutoksista, kun lasku toimitetaan lähettäjältä vastaanottajalle Maventan sisällä. Käyttäjä voi myös estää tarvittaessa kaikkien sähköpostiviestien saapumisen. Lisäksi valitsemalla yrityksen asetukset ja sen jälkeen yrityksen tiedot voidaan määrittää, mihin sähköpostiosoitteeseen Maventan ilmoitussähköpostit lähetetään tai halutaanko ne viestit estää kokonaan. Mikäli tietoa ei ole ilmoitettu eikä ilmoituksia estetty, toimitetaan sähköpostiviestit ilmoitettuun yrityksen sähköpostiin. Seuraavaksi tarkastelemme myyntilaskujen asetuksia ja näiden osalta kiinnitämme huomiota sähköpostitse tai tulostuspalveluun lähetettäviin laskuihin. Mikäli laskua ei haluta tai voida toimittaa vastaanottajalle sähköisesti, on vaihtoehtona toimittaa lasku sähköpostitse tai paperipostina. Sähköpostilaskujen asetuksia pääsee muokkaamaan valitsemalla Laskuasetukset, laskujen lähettäminen ja tämän jälkeen aukeavasta näkymästä välilehti Sähköposti. Sähköpostilaskujen lähetysasetuksissa voit ensiksi valita, sallitaanko sähköpostilaskujen lähetys. Mikäli esimerkiksi laskujen lähetys sähköpostiin epäonnistuu, kannattaa ensiksi tarkistaa, että kyseinen toiminto on tällä asetuksella sallittu. Valitsemalla Lähetä liitteiden kanssa lähetetään vastaanottajalle laskunkuva PDF-muodossa sekä mahdolliset muut liitteet. Huomioithan, että laskun jokainen liite on asiakkaalle lähetettävässä viestissä erillisenä tiedostona. Tätä tapaa kannattaa käyttää, mikäli laskun vastaanottajan järjestelmä vaatii, että lasku toimitetaan sähköpostiin liitteenä. Esimerkiksi skannauspalveluun toimitettavan laskun tulee sisältää PDF-liite. Liitteistä on myös syytä huomioida, että liitettyjen tiedostojen yhteenlaskettu koko saa olla enintään 5 megatavua. Ja tätä suurempia liitteitä vastaanottaja ohjataan tarkastelemaan Maventan esilläpitopalveluun. Linkki esilläpitopalveluun toimitetaan jokaisen sähköpostilaskun mukana myös sen varalta, että vastaanottajan sähköpostipalvelin hylkää liitteet. Tällä toimitustavalla lähettäjä ei saa ilmoitusta, mikäli laskun lähetys epäonnistuu esimerkiksi vastaanottajan postilaatikon ollessa täynnä tai sähköpostipalvelimen hylätessä viestin. Valinnalla Lähetä yhdistettyjen PDF-tiedostojen kanssa kaikki sähköpostilaskut lähetetään PDF-kuvan ja mahdollisten muiden liitteiden kanssa ja nämä yhdistetään yhdeksi tiedostoksi. Tämä voi olla hyödyllinen ominaisuus lähetettäessä aineistoja skannauspalveluun. Myös tässä vaihtoehdossa toimitetaan aina mukana liitteiden latauslinkki ja liitteiden kokonaiskoon ylittäessä 5 megatavua asiakas ohjataan esilläpitopalveluun. Mikäli sähköpostilasku lähetetään linkillä, saa vastaanottaja sähköpostin mukana linkin esilläpitopalveluun. Lähettäjä saa sähköposti-ilmoituksen viestin avaamisesta. Tämä vaihtoehto voi olla ongelmallinen lähetettäessä laskuja skannauspalveluun, sillä skannauspalvelussa ei saateta saada linkkiä auki. Lähetettäessä laskut hyväksy hylkää valinnalla
Voi vastaanottaja hyväksyä tai hylätä laskun ja lähettää tästä samalla tiedon laskun lähettäjälle. Ostolaskujen osalta syvennymme tarkemmin skannauspalveluun ja sen käyttöön. Skannauspalvelun avulla voidaan vastaanottaa myös postitse ja sähköpostitse saapuvat ostolaskut sähköisinä. Skannauspalvelun aktivointi edellyttää, että verkkolaskujen vastaanotto on kytkettynä päälle Maventa-tilillä. Skannauspalvelu avataan valitsemalla laskuasetukset ja laskujen vastaanotto. Tämän jälkeen painetaan skannauspalvelukohdan vieressä olevaa nuolta, jolloin näkyviin ilmestyviin kenttiin lisätään yrityksesi osoitetiedot ja painetaan lopuksi aktivoi. Skannauspalvelu on nyt aktivoitu ja palvelun kautta voidaan vastaanottaa aineistoa seuraavana päivänä. Huomioithan, että mikäli skannauspalveluun toimitetaan ei-laskumateriaalia, toimitetaan tämä yrityksen palautusosoitteeseen.